tintua katteleen. Korkealla loittat vaan, kattat alat maailmaa. Tuiki, tuiki, tähtöinen, iltoi tintua katteleen. Hienosti. Pussaaks sä teletappia viepelen päälle? Pussaaks sä kameraa kanssa? Kiitos. Ja näytätkö sun uutta mekkoa vielä heilautat vähän? Oi, ihanasti pyörii. Laulaks sä vielä se Oo kesän lapsi mä oon? Kesän lapsi mä oon, kesän lapsi. Elää Karju kun laulan. Voita huoleni on, voita huoleni on. Ketä lapsi mä oon, ketä lapsi on. Villiluonteeni on, villiluonteeni on. Voita huoleni on, voita huoleni on. Voita huoleni on.